Kokko lopulta pomppii Heleniukselle. Vlad. Antonen rohkeama siirto keskelle. Sitten uudestaan Kupari. Ja kiekko menee maaliin. Olipahan maali. Oliko sitten vahinko? Mutta siitä viisää. Kärpät menee 1-0 johtoon. Rasmus Kupari. Maalin tekijä. Meinasin tuossa sanoa, että todennäköisesti tässä käy niin, että Kärpät tulee ja tekee kohta maalin. Että Ilveksellä on ollut 1000 taalan paikkoja ja sitten tämmönen, sanotaanko, että pahinkomaali. Se vanha klisee, jos et itse tee, niin kaveri tekee. Se on klisee, mutta kyllä se aika, kyllä siinä jotain totuutta on, nimittäin tässä se nähdään. Ja Kupari yrittää ottaa nimittäin kiekkoa haltuun ja sitten siinä hieman kiekkoa karkaa ja se lopulta liukuu. Taitaakin liukua Heleniuksen puikoista sisään, mutta kyllä. Vai onko tuo vaan ainoastaan Rasmus Kuparin nerokkuutta? Tuollaista Kutserov-tyylistä. Löytyi tuommoinen kikka tuolta. Mutta kaikki lasketaan. Ei rangaistuksia tilanteesta. Peli jatkuu. Ilveksellä aloitusvoitto omassa päässä. Kupari. Kupari. Hakee laukausta vapaaksi. Ja siellä tulee kahteen nollaan. Olipahan aikamoinen piiska nyt Rasmus Kuparilta. Ja kyllä se aika yllättäen jälleen tulee. 2-0 Kärpät. Todella hyvä laukaus kyllä. Red Bull -kypärä Kärppien joukkueesta. Toinen maali tänään Rasmus Kuparille. Kauden tehot 6+6. Näki, että mies hakee kämmentä vapaaksi koko ajan. Sieltä se lopulta tulee ja lähtee kyllä komea. Komea rannen laukaus aivan sinne ylähyllylle. Joo, tosi hyvin lähtee poikittaisliikkeeseen tohon noin ja tää ei ollut vahinko nyt. Tätähän Kupari, oli. Kyllä, kyllähän Kupari on hakenut laukausta koko kauden, välillä ehkä jopa vähän liikaakin joka ikisellä. Kyllä, jotenkin Ilves niinku tuntui, että ne vähän niinku lamaantui tosta, että kun ne sai tuon ylivoimaa, että se tulee kyllä sitten kuitti ja se on Oskari Laaksonen, joka pommittaa ja tästä tulee vielä peli. Laaksonen pommittaa kauden toisen maalinsa. Ja pommittaa kyllä komealla laukauksella kiekon ohi Veeviläisen ja Raksilassa tulee hiljaista. Todella hieno laukaus kyllä tuolta viivasta. Ilves tulee maalin päähän ja vielä 7 minuuttia peliaikaa. Katsotaan, ruotsalainen laittaa lepaukselle. Lepaus pelaa viivaan ja siitä lähtee sitten pommi. Ja ottaako matkan varrella jonkinlaisen kimmokkeen? Siellä oli hyvä maski maalissa. Kyllä. Lepaus laittaa viivaa ja katsotaan, tästä se nähdään. Taitaa Antonen itse asiassa saada vielä ohjuri. Ikonen laittaa päätyyn ja vastaan tulee Ohtomaa. Ei saa purettua. Edelleen kiekko pysyy Ilveksellä. Näin tullaan sitten maalin takaisin ja maalin eteen pelataan ja onko kiekko maalissa? Kyllä se siltä näyttää, että se sinne menee. Ei. Sitten levitetään kädet. Jani Luoma-aho levittää kätensä ja näyttää siltä, että Ilves-pelaajat juhlivat jo maalia, mutta katsotaanpa. Katsotaanpa. Näytti ihan, että se näytti jo maalia. Kyllä, nimenomaan. Ja Vehviläinen protestoimassa Ilveksen maalia. Se tuntuu tällä hetkellä hyvin bon voyage-fiilikseltä. Niin kuin olisi tällä kaudella aikaisemminkin tapahtunut. Katsotaan. Hetkinen. Oliko se tuossa Vehviläisen niinku sylissä ja taitaa olla sylissä ja sitten Halmo tökkää tuonne Vehviläisen varusteet. Tuossa tulee ensin aikamoinen poikittainen maila kyllä Mike Halmolta Kukkosen selkään. Ja katsotaanpa, kattokamera sen paljastaa. No ei tuo nyt ollut niin kova kuitenkaan tuo Halmoon. No kyllähän Halmoon tökkää sinne patjoihin ja sitten on mylläkkä valmis. Kyllä. Maalia ei hyväksytä. Maalivahdin häirintä. Kärpille aloitusvoitto ja kulmaukseen menee ja ei riitä kyllä Ilveksellä millään enää aika. Ja näin soi summeri. Kärpät voittaa 2-1, aikamoinen
ottelu nähtiin kyllä saija tänään. Siinä avauserää Ilves hallitsi mennen tulleen ja palatessa. Toisessa erässä Kärpät hieman kiristi ruuvia, teki sen toisen maalinsa.